Tuhkanen vastaan Kiviranta ja Tuhkanen riistää sieltä kiekon, mutta nyt pitäisi olla sitten jonkinlaisia futispelaajana ominaisuuksia, sillä työkalu, se on kaukana poissa. Nyt Kiviranta käy sen hakemassa, kiekko pysyy sportilla, Gröndahl levittää toiselle puolelle, sieltä lähtee vetomaalle ja nyt on Perhosen edessä kiekko, se on alla ja se on maalissa. Joel Kiviranta hakee työkalun kulmasta ja menee ja takoo siellä alasimelle sen jälkeen, kun rauta on kuumaa. Kiviranta puttaa ottelun 1-0. Kiekossa Newton, nyt tulee jälleen KK, Newton ja laukaisu lähtee, irtokiekko jää sinne ja samanlainen tilanne nyt Sportin päädyssä. Kiekko tippuu sinne maalivahdin Ilanen taakse ja sieltä räiskitään sisään ja nyt on KK kannattajilla syytä juhlaan. Nevalainen tulee viivalta hakemaan, nyt lähtee sitten Pitkänen ja Pitkänen, Strömvalko siellä nyt on mukana, Pitkänen ja pistää längistä, uittaa sieltä Ilanen jaloista kiekon sisään ja näin KK siirtyy 2-1 johtoon oikeastaan välittömästi tuon tasoitusmaalinsa jälkeen. Tuomista kulmauksessa ja sitten katsotaan, lähdetäänkö tästä oikein lentopalmalla otteluun. Siellä on Michael Parks ja Jyri Niemi ja kyllähän tästä lähdetään sitten tunteita vähän viilentämään, mutta halailuksi menee ja siinä saa sitten kaverukset toisensa. Siinä pannaan pari ilmajokelaista volttia vielä tuohon kaiken kukkuraksi, joten siinä aika lailla tasapuolisesti meni tämä. Ja nyt sitten tietysti kaiken kukkuraksi pojat tästä pikkupainista pihalle. Ja nyt tullaan sitten KK:n toimesta. Kähkönen, Björkstrand, aivan upea kääntö! Ja onpa karkkia tässä maalissa! Nyt on perjantai-pussin paikka, kun Kähkönen ja kumppanit tuovat kiekon sisään ja KK johtaa 3-1. Nosto keskialueelle, ei se kaunista ole, mutta ei tarvitsekaan. Kahden maalin johdossa kiekko ja KK toimittaa vain keskialueen puolelle. Tikka. Tikka hakee sinne maalin eteen, Vauhkonen, Perhonen, Haparo ja nyt on paikka Nenasella ja tästä ei kyllä tämä herra erehdy. Siinä on Nenasella aikaa katsella, että missä vaiheessa ja miettiä minkälainen tuuletus tästä tehdään. Ja sen jälkeen kauden maali numero 17 syntyy, kun Nenanen iskee kiekon maassa makaavan Perhosen yli maaliin. Sund. Kääntää sinne Povorosniuk, oi mikä paikka ja Jetse paukku näyttää, että nyt pistetään jalalla koreasti perjantai-illan kunniaksi ja tekee illan näyttävimmän osuman koko tuo kuvio. Se oli herkälle silmälle pientä tippaa. Peli on 3-3. Hyvällä vauhdilla Kähkönen alueelle ja maalille asti, mutta sen verran ja sporttipelaajat saavat roikuttua, että kiekko karkaa juuri kun pitäisi laukoa. Nyt laukoo sitten keskitalo ja pommittaa. Sieltä kuuluu pieni kilahdus, sitten sujahdus ja kiekko on maalissa. KK menee 4-3 johtoon ylivoimalla. Ja nyt päättää summeri tämän perjantai-illan pieneen torikokoukseen. Pientä poikarakkautta näin tähän loppuun ja siihen on hyvä päättää pikkuhiljaa tämän perjantai-ilta.